Hyvää huomenta. Nyt olisi sunnuntakin aamu. Eikö se ole komia Yamaha siinä? Kiiltelee oikein hieno. Se on nyt siinä pytyssä seuraavana ja sit mä otan ton Johnsonin, katsotaan se säädellään ja katsotaan se käy. Katsotaan tää tässä välissä. Ja Tämä on 20A. On tää 653, kun tämä nyt on. Juu. Ja siinä oli termostaatti mennyt, bensapumppu, sitten säädet oli vähän hukassa ja aikoihin ei ole käytetty ja oikein siisti kone, mutta käynti oli hukassa ja se on vieläkin vähän erikoinen. Katsotaan nyt vähän, että mitenkä tämmönen peli laitetaan nyt pelittää. Ehjätään se. Mä juon tän kahvia ja rykästään se käymään. Mulla ei ole vieläkään sitä putkea tässä. Pidetään ovi auki, niin menee sauhut pihalle ja puhallin tohon. Ei tukehuta tänne. Niin ja sit on tästä koneesta niin on mennyt siinä ei ole käynnistyslukkoa nyt, sit on tappi mennyt poikki, mikä menee sinne vauhtipyörälle, jos on vaihde päällä. Se on sieltä nyt pois kokonaan. Katsotaanpa se tulille. Tähän on virran ulosottokin otettu sillä että valot saa. No tähän jos pistän nyt 2 vaihetta tasasuuntaajan, niin sitten se muuttaisi sen 18 ja se lataisi vähän akkua ja semmoista. Mutta tällä saa, kun tää on nyt vaihtovirtaa, niin tällä saa kyllä valot palaa. Hehkulamput, ajovalot. Mutta joo, jos haluaa latailla, niin sit siihen tarvii tosiaan aina se tasuri väliin näissä vehkeissä. Katsotaan lähteekö se pelittää käymään siitä. Toivon mukaan. Lähtihän se. Oikein on nättikäyntinen kone. Hiljainen. On vähän noita tunteja, niin ei laakeri pidä vielä minkäänlaista ääntä. Jammussahan on kuulla laakerointi. Niin se, kun ne kuluu, niin ne pitää sitä omaa ääntänsä, mutta kyllä. Se on nyt perussäädöissään tää kone. Katsotaan, kun se vähän lämpiää siitä, niin tää vähän vetoja sinne. Niin kuin näkyy, vähän tauhuja tulee. Tässä on käynti on tämmönen. Se tollain ihmeellisesti vaeltaa koko aika. Ja siihen ei vaikuta nyt sitten yhtään mikään oikein kunnolla mitenkään. Eli nyt tämmönen säätämisen, siis kaasuttimen säätämisen perusoppimäärä. Mä en nyt saa kameraa tonne koloon kuvaan, sitä kameraa. Otetaan se sieltä, sit mä näytän. Minä oon tätä tutkinut jo, niin nyt tämän oli pakko näyttää nyt sitten. Eli vika on harvinainen, mutta mahdollinen, sanotaanko näin. Pistetään se käymään, niin mä näytän. No joo, se lämpesi jo pikkusen. Mä laitoin sinne meinaan uuden termostaatin ja nyt se lämpiää. Kun tämmöistä konettahan ei saa säätöihin, jos se ei lämpiä. Sun pitää tehdä sinne kompromissisäätö, jos se on kylmä, se kone. Ja tässä nyt joutuu vähän tekemään semmoisen, eikä se ole niin kuin toimi oikein sivuainko. Ja että kylläpä lähtee hienosti käymä lähtee. Mutta kun tää on vähän outo, niin katsokaa nyt. Nyt se aloittaa ton. Se on tommonen niin kuin, se ei niin kuin kävis
molemmilla pytyillä ihan kunnolla. Tää käy tällainen todella oudosti. Oudon kuulonen. Mä avaan vartin seosruuvia. Niin, pahenee vaan. Vartti lisää, nyt se on puoli kierrosta lisää auki. Niin seosruuvia kun avaa puoli kierrosta, niin pitäisi tapahtua jotain vähän reilummin. Nyt se rupee tollain saksattaa vaan. Pistetään vielä vartti. Ei muutu. Vartti lisää. Nyt rupee putoon kierrokset, mutta käynti pysyy samanlaisena. Ja sytkä on katsottu. Ei ole siitä kiinni. Nyt mennään takaisinpäin. Me ollaan lähtöpisteessä suurin piirtein. Toivottavasti tää nyt välittyy. Kun mä pistän pienemmälle, niin ne rupee saksattaan oikein kunnolla ja kohta se uupuu. Noin. Elikkä kierrokset ei nouse niin kuin pitäisi, kun kone menee laihalle, niin kierroksen pitäisi ruveta nousee ja sitten jopa tussahtaa ennen kuin se sammuu. Tää vaan rupeaa saksattaan tolla ja käy kummallisesti ja sitten elikkä ei niinku, säätö ei niinku toimi. Ja tästä on kaasari katsottu, putsattu. Ei vaikutusta. On sytkää tarkasteltu, on tehty sitä ja tätä ja tota. Ja kun tää tarvitsee kone saada aina niin käymään, että kun sä oot säätänyt sen tyhjäkäynnille, se käy tyhjäkäyntiä. Ja kun sä pistät vaihteen päälle, niin kierrokset ei oikeastaan muutu. Joo, ne voi ihan vähän laskea, mutta sen periaatteessa pitäisi tasaantua sen käynnin. Eli että se käy periaatteessa vaihde päällä nätimmin kuin vapaalla. Pistetään uudestaan käymään, jos se nyt lähtee. Näin. Niin näytän nyt, toivottavasti se nyt oikeasti kuuluu sinne mikkiin. On välillä toi halppis mikkiä, kun on paljon meteliä ylimääräistä, niin se leikkaa sitä meteliä, niin tulee ihan kummalliset äänet. Nyt on kunnon mikki käytössä taas. Niin mä demonstroin teille nyt sen asian. Nyt se alkaa jo käymään tollain kummallisesti. Pistetään vaihde päälle. Se käy nyt vähän lujaa. Tää oikein tärisee ja tutisee. Tätä ei saa niinku käymään nätisti. Vasta sitten kun antaa kierroksia. Tuolla rupee käymään. Siinä näkyy nyt se seosruuvi. Otamme sen sieltä pois. Nyt tulee välillä kädet tielle sitten ihan väkisin. Tää on sen verran ahtaassa paikassa. Otan sen suuttimen sieltä pois. Tule sieltä, kiitos. Noin. Sitten otan paineilmaa pikkusen täältä. Kuvan ulkopuolella puuhailen. Ja ihan vähän annan tuosta suuttimereijästä nyt ilmaa. Niin mä pystyn havainnollistamaan teille sen, että mikä tässä on vikana. Katsokaa tarkkaan. Näettekö? Sieltä koneistuskorkin alta kuplii. Ja nämä on joskus semmosia vikoja, että on oikeesti tähän kohtaan tulee se piip, vaikeita sitten löytää. Sellain se nyt oli sitten, niin. Sieltä se vuotaa. Minä rupean nyt ottaa siitä karburaattorin pois. Ja se tarvii nyt koittaa niitata kunnolla toi kansi. Elikkä siinä on semmonen pieni alumiinireunus ja siinä on prikka. Ja siitä on niinku koneistettu, tehty tuohon kaasariin kanavia ja juttuja ja sitä sun tätä.
niitä on monesta syystä niitä reikiä näissä ja niitä, no yleensä ne on sen koneistuksen takia ja ne tulpataan. Niin tuo korkki on nyt päässyt löystyyn, niin se koitetaan nyt sillain, että kun siinä on se alumiinireunus ja toi rosteriprikka siellä, niin napautellaan siihen kaulukseen reunaan, että se niin tavallaan niittautuu se kansi sinne. Mä voin koittaa kuvata jotenkin, kun mä näytän, mitä tehdään. Sitten laitetaan se kaasari takaisin ja katsotaan, rupesiko se toimii. Toi on semmonen vika, että oikeesti erittäin ärsyttävä vika. Siellä joku tuskailee sen kaasarinsa kanssa, niin kannattaa se oikeasti katsoa sekin, että siellä kaikki pitää tommoset, mitkä kuuluu pitää. Eli tääkin varmaan menisi siitä, kun laittaisi sormen tohon nyt, että se ei saa ilmaa tosta vedettyä sinne sekaan, niin vaikuttaisi varmaan siihen säätöön. Siellä on nyt kanava, menee sekaisin säätö, koska se vuotaa tosta. Ikäviä juttuja. Tommosia niinku piilossa olevia vikoja. Erittäin ärsyttäviä. Ja kyllä se sitten selvisi, että minkä takia se vuosi. Siinä on näytän lähikuvan kyllä, mutta tässä on niin kuin toi koneistusreikä. Ja toi kanava on niin kuin tommonen suorakaide, mutta tää korkkihan on tänne pyöreä, niin tämä reuna täältä toiselta puolen, niin oli pikkusen taipunut. Ja tää on tämmöistä ihan paperin ohutta, niin sen takia se on päässyt nyt siitä löystyä. Mutta meillä on ehkä tähän ratkaisu. Tuossa on kierteet. Me panemme sinne vähän tiivistysainetta ja toi siihen ja tohon metallilätkä ja ruuvi ja painetaan toi kansi sillä ruuvilla sinne paikalleen kunnolla. Niin ei tarvi kaasutinta ruveta etsiä siihen uutta. Tämmönen ärsyttävä juttu. Silleesti se on nyt mennyt. Siinähän se nyt käy. Höpsöttää. Pistetään. No joo, ei vielä laittaa. Se on nyt lämmin. Siis kaksitahtinenkin pitää olla semmoinen, että kättä just kärsii. 60 astetta. Vähän reilu. Näin. Nyt se toimii. Niin kuin sen kuuluu. Ja vielä toi kaasuvivun noin vaijerit pitää passata. Tässä on vaijereilla tuo sellainen linkkisysteemi. Mutta joo, näytän. Leikkasin sinne tommosesta jutskasta pellinpalasen ja sit leikkasin kumista 2 prikkaa ja pistin sen peltilevyn niiden väliin ja painoin sen sillä kumilla sen reijän umpeen, vaan sillain, että se ei vuoda. Voisi ehkä tyhjäkäyntiä pikkusen pudottaakin, mutta se tarvii tää kone ajaa ennen kuin sen saa sitten ihan viimeiseen säätöön, koska tällä ei ole ajeltu, niin sit voi sen viemisen hienosäädön tehdä. Mutta tällainen se tuli ehjättyä nyt sitten tommosella. Noin. Jestas, sehän rupesi toimii. Mä hukkasin sen kopankin jo johonkin, en tiedä mitä se on. Mut se tosiaan, toi mikrofoni vähän sekoittaa jo. Kun nämä mikit on tarkoitettu puhetta varten, niin ne leikkaa vähän sieltä sitä kaikkea
niin tässä kohtaa pitäisi ottaa sellainen yleismikrofoni vaan, niin kuuluisi paremmin se koneen ääni. Tarvii kehitellä tätä systeemiä. Tää on mikin ääni, kameran mikillä ja sitten tällä, niin sekoitellaan niitä ääniä, niin saatte paremmat, koitetaan, testataan. Mutta joo, mä näytän vielä ton virityksen tuolta. Siellä on jo lähin kuvan siitä, niin semmonen se on. Mihinkähän mä oikeesti tän kopan laitan? Eiku tossahan se. Noin. Ei se paljon tarvii, kun tämmönen vehjä on ihan sekas käynniltään. Kattokää nyt, kun ei osu. Noin. Ja voi olla, että tästä luovun, en tiedä. Tää on hieno tämmönen vana. Jos hommaa vaan jonkun veneen, niin sitten joskus tän kanssa. Joo. Tarttis vähän kiristää, se on kauhean löysällä toi. Kyllä. Se tuli kuntoon. Semmonen Yamaha-jutska. Tällainen sunnuntai aamulle. No ihan aamu nyt enää on, mutta on kumminkin. Mä seuraavaksi irrotan lavat itsestäni ja joo, kiertäjäkalvosimet ei ole kunnossa, mutta korvataan sitä jollain muulla, että olkapäät on välillä aika kovilla aina näiden kanssa. Joo. Otetaan toi Johnsoni seuraavaksi, niin katsotaan se ja siinä onkin repiminen sitten. Tämä Yamahan osalta tällä kertaa. Se on moro.